Oh, hei, what's up? Okei, toi oli viimeinen kerta. Täsmälleen viimeinen kerta. Mutta kuitenkin oikein loistavaa päivää taas kaikille. Se on Jere, niin kuin aina täällä. Tällä kertaa on luvassa Try Not to Smile Challenge. Beats, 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 beats. It's your birthday, so I know you want to birthday, Zach! Girl, you know. Used to dream about a space, but now they're laughing at the face, saying, wake up, you need to make money. Lego. Miksi? She's fanatical. Hey man, can I have some beer? Dude, I just want a beer. Mitä sä oot niin vaikee? Dude, I just want a beer, man! All right. Siinä oli video. Mä hävisin. Sorry. Mä oon huono näissä. Ai, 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 ai. No, välillä käy näin. Okei. Okay. Elikkä, pahoittelen, mä oon yleensä huono tämmösissä, mutta jos piditte, niin mä voin tehdä myös Try Not to Smile -haasteen. Ja se on itse asiassa aika helppo tehdä, paitsi ei ole helppo olla nauramatta, riippuu aina mitä videoita siinä näkyy. Ja silleen, elikkä tykkää, jos pidit. Ja kommentoi, jos haluat lisää, tai voit vaan tykätä, jos haluatte lisää tätä esimerkiksi, tai sitten sitä Try Not to Smile-haastetta. Ja tilatkaa myös kanava, jos ette ole vielä tilanneet, ja painakaa kellonappia, jos teidän mielestä tämä oli. Painakaa kellonappia, jos... Miten tämä on näin vaikea? Voitko kertoa mulle, miten tää on näin vaikeeta? Elikkä painakaa kellonappia, niin sulle tulee ilmoitus, että milloin mulla tulee uusi video. Pidemmittä puheitta. Koko ajan mä jankuta tota. Pidemmittä puheitta. Okei. Okay. Siinä. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!